Good afternoon, and thank you for the opportunity to join and speak to you today. My name is Mark Bradford with Intact Finland, Intact ry, and I'm originally from the US, but I've lived in Finland for the past decade. General autonomy for all is not a new value of mine, but as a victim of America's nationwide culture of children's genital cutting, it's one I wish to make clear here today. I'm happy to be a member of the Finnish Left Alliance, whose party platform calls for the end to all medically unnecessary surgical operations on children's genitals, as well as reparations for those who have had these operations in the past. I have experienced widespread support for genital autonomy from the people of Finland, and yet all children are still not protected from genital mutilation equally. I have noticed certain gaps in Finnish people's knowledge of the culture and medical practices of genital mutilation and its effects on the individual, and I hope the audience will understand if I give this next part of my speech in Finnish. Suomessakaan laki ei suole kaikkia lapsia yhdenvertaisesti sukupuolielinten silpomisesta. Lasten yhdenvertaista oikeutta sukupuolielinten koskemattomuuteen on pitkään vastustettu. Jotkut poliitikot, jotka kannattaakin yhdenvertaista suojelua, väittää kuitenkin aiheettomasti, ettei poikien sukupuolielinten silpomista, eli pehmennyssanoin ympärileikkausta, ole rinnastettavissa tyttöjen silpomiseen. Tällainen rinnastaminen on turhaa. Pojat ovat maailmanlaajuisesti määrällisesti yleisimmät sukupuolielinten silpomisen uhrit. Intersukupuoliset lapset ovat suhteellisesti yleisimmät uhrit. Tyttöjen sukupuolielinten silpominen menee joissain tapauksissa terveydellisesti kaikkein vaarallisimpaan suuntaan. Uskontojen ja kulttuureiden arvostelu ja vertailu tässä aiheessa on yhtä lailla turhaa. Lasten sukupuolielinten silpominen on tavalla tai toisella normalisoitu kaikissa maissa ja kaikissa kulttuureissa. Moni suomalainen ei ole nähnyt livenä silvottua penistä. Moni ei ole kuullut millaista on elää silvottuna. Itse olen kokenut koko elämäni terskan ja leikkausalueen hermokipuja, joista kaikkein kivuliaimmat koin lapsuudessani, ennen kuin hermojani oli kerennyt kuolla. Vaatteiden päällä pitäminen oli lapsuudessani kivuliasta ja aikuisena hermojen kuoltua pois se on edelleenkin epämukavaa. Nukkuessani heräilen useasti yön aikana, mikäli joudun nukkumaan alkarit jaloissa. Jos lähtisin rinnastamaan jotain johonkin, niin rinnastaisin omaa ympärileikkaustani silmäluomen poistoon. Muistan edelleenkin uteliaisuuteni, kun harrasti seksiä eka kertaa ehjän miehen kanssa. Muistan sen tunteen, kun sen jälkeen katselin ja pohdin sitä oman penikseni osaa, jota olin siihen asti luullut anatomiseksi, josta se olikin siis leikkaukselta jäänyt arpi. Sittemmin kun muutin Suomeen, tajusin amerikkalaisten totaalisen sukupuolielinten silpomisen kulttuurin omaksumisen ulottuvuuden. Euroopassa, kun tehdään vessojen seinille ilkivaltaa, niin penikset eivät ole sienen muotoisia. The journey to full genital autonomy for all children globally may be long and complicated, as genital mutilation is part of all global cultures in one way or another. I encourage all of you to consider what forms it may have been normalized in your own culture, and to find someone to ask about their own experience of it. We are not uncommon, we are not difficult to find. Thank you for listening.